Två man, lasta av. Tervetuloa. Terve. Luutnantti Osmo Mustakallio. Johdan tätä pientä porukkaa. Virallinen nimi on ensimmäinen erillinen panssarintorjuntaosasto. Panssarituhoja tässä tarvitaankin. No, yhdessä täällä ollaan. Tää on hyvin yksinkertainen ase. Siitä pidetään kiinni näin. Pidetään putken pää reilusti kainalan ohi. Ja tähdätään näin. Otetaan sokka irti. Nostetaan tähtäin näin. Tähtäyslinja kulkee keskimmäisen reijän ja ammuksen reunan kautta. Näin. Ase laukastaan painamalla tätä nappia. Ja tää mötikkä tässä edessä lähtee kuin raketti. Ja samaan aikaan putken päästä purkautuu tappava liekki. Muistakaa se. Persliekki tappaa. Vasaahan.